Levytykusta moi! Tänään meillä on normaalia mukavampi päivä studiossa, sillä meillä on vieraita täällä. Heikkisen Kasperi, myös Kasperi Heikkisenä tunnettu Beast in Blackin kitaristi. Ja tänään me pureudutaan Kasperin bändin nykytilanteeseen ja se, miten siihen liittyy tämä kyseinen kitara. Tämä on Ibanezin LA Custom Shopin tekemä tämmöinen yksittäinen tapaus ja lähdetään tarkemmin katsoa, miten tämä kitara syntyi ja miksi. Eli palataan tähän kitaran ihan alkuaikoihin. Mikä vuosi se oli? Eli 2019 vuoden alussa tuli puheeksi, että tämmöistä voisi nyt lähteä vähän niin kuin väsäilemään. Joo, ja silloin aloitettiin se prosessi tuon Ibanezin Custom Shopin kanssa. Just näin, kyllä. Ja se saapui Suomeen. Miten kauan se? Mulla on niinku... Siis se tilaus meni, olikohan se huhti vai toukokuuta 2019 ja se tuli sitten vissiin marraskuussa samana vuonna. Ja siitä ei mennyt kauaa, kun iski korona ja kaikki kaput. Kyllä, joo. Kyllä. Ja tämä on tämän tarinan kannalta itse asiassa olennainen. Mä olen unohtanut katsoa kaikki vuodet. Tässä on istuttu himassa kohta pari vuotta. Joo, näin se on, että päivät ja viikot. Joo, kaikki muistuttaa aika lailla niin kuin toisiaan. Joo, kaikki on sama. Ennen kuin mennään itse kitaraan, niin mä voisin vähän kertoa katsojille, jotka ei ehkä tiedä, mistä tästä Custom Shopissa on kyse, koska se on aika erikoinen niin kuin osasto Ibanezilla. Ibanezin Custom Shop on yksi mystisimpiä paikkoja jopa mulle. Mä oon niin 30 vuotta tehnyt duunia sen firman kanssa, se on edelleen mysteeri. Ja musta tuntuu, että se osittain halutaan pitää semmosena. Ja se tuntuu itsestäkin edelleen hienoa, että on tavallaan asioita tai kaikkea selitetä, kun kaikki pitää nykyään aina kertoa ja selittää. Siinä on semmoinen pieni outouden ja mysteerin leima ja se tulee siitä, että Custom Shopista ei saa ostaa kitaroita. Ainoa tapa saada sieltä kitaraa on, että se annetaan artistille. Sun kohdalla tämä meni aika kivuttomasti. Joo, kyllä. Se oli mun mielestä aika kivuta, että he katsoi vähän, että mikä mies, ja se oli niinku sitä kautta aika nopeasti selvä, että he selkeästi dikkas siitä, niinku, mitä sääteen bändi tekee. Kyllä. Mutta Ibanezilla on ollut muutenkin, niillä on ihmeellisen lämmin suhde niin kuin Suomeen. Se on ihan sama, kenelle se sinne juttelee, niin siellä on, ne on jonkun Suomi-bändin faneja. Et se on itse asiassa tämä Tyler Busko, joka oli mukana. Joo, eli hän oli siinä niinku primusmoottorina niinku viemässä sitä projektia sitten. En tiedä, onko projektinjohtaja oikea titteli. Mutta... Mä itse asiassa tiedän, se on nuori kaveri, joka oli just tullut hoitamaan sitä hommaa, mutta hän oli Suomessa niinku erittäin tietoinen. Ja mä juttelin tästä sun tapauksesta messuillakin. Ja mä katsoin, silloin käteen tatuoituna Hartagrammi. Ja Suomi-bändit oli aika niinku hyvässä. Ties mistä puhuu kyllä. Mutta tämän halusin vaan alustaa silleen, että ihmiset, katsojat tietää, että tämmöisen nimenomaan Ibanezin nämä LA Custom Shopin kitarat on siinä mielessä hyvin harvinaisia. Ja niitä ei voi tosiaan niin kuin rahalla ostaa, vaan siihen vaan niin kuin sitten valitaan saajat. Ja se on niin kuin mulle aina Suomessa, kun niin kuin suomalainen artisti pääsee tämmöiseen, niin se on itselle semmoinen niin kuin yes! Niin. Torille. Vähän niin kuin voittaisi lotossa. Niin. On siinä aina pari euroa joskus tullut. Juuri näin. Miten kun tämä mahdollisuus sitten realisoitu, tuli tietoa, että go for it. Se tarkoittaa niillä aika pitkälle se, että mitä laitetaan. Niin, aivan. Ja hullutkin ideat on valmiina. Niin mikä sulla oli, oliko sulla valmiina heti vai tuliko paniikki, että mitäs nyt sitten? Kyllä, mulla oli aika tarkkaan tiedossa, että minkälaista kitaraa sieltä laitetaan tilaukseen. Että enemmän semmoinen
työkalu, joka oikeasti on niin kuin käyttökelpoinen ja siinä on ne niin kuin ominaisuudet ja jutut, että mitä mä itse tarvitsen soitossa. Ja just se, että niin kuin yritetään mahdollisimman niin kuin yksinkertaisena ja suoraviivaisena pitää kaikki. Et ei välttämättä niin kuin lohikäärmeitä, No helmiäisupotuksineen. No siis varmaan jotkut saa siitä kiksit, mutta ei se mulle niin kuin ole todellakaan niin kuin mikään semmoinen niin kuin juttu, mikä niin kuin enempää inspiroisi tai muuta. Että enemmän semmoinen, niin kuin, kun nämä on kuitenkin työkaluja. Joo. Niin se, että mahdollisimman suoraviivainen ja yksinkertainen ja semmoinen, että se niin kuin myöskin siellä custom shopin päässä on sitten niin kuin toteutettavissa sillä, että siinä ei tarvitse sitten niin kuin alkaa niin kuin jotakin niin kuin kummallisuuksia alkaa tilailla jostakin toiselta puolella maailmaa. Harvinaisia puita. Niin just näin. Että niin kuin se, että kun mä tiedän, että mitkä materiaalit toimii ja niin, mitkä niin kuin palvelee sitä, mitä mä teen. Joo. Niin se oli aika selkeä niin kuin alusta pitäen. Oliko sulla joku tietty malli esikuvana? Sä oot soittanut kuitenkin monenlaisia kitaroilla. Oliko sulla joku? Joo, siis tämä niin Steve Vai Jemihän tässä niin kuin on hyvin pitkälti ollut, niin kuin, koska se on myös se... Niin kuin, ja se on mikä toiminut aina. Niin. Se on se, mikä on toiminut aina, että siinä on kuitenkin niin kuin kaikki ne ominaisuudet. Että... Toi on mun mielestä hirveän fiksu niin kuin ajattelutapa pitkällä aikajuoksulla, koska mä oon nähnyt niitäkin tapauksia, missä innostutaan. Just näin. Että ja sitten siihen halutaan niin kuin kaikki, mutta Mutta se, että onko se, mikä on sitten tarpeellista. Ja se, että annetaan mahdollisuus tilata niin kuin sitä sun tätä, niin ei tarkoita sitä, että pitäisi ottaa kaikki, mitä siellä on tarjolla. Sitä sun tätä, niin, kaikilla mausteilla. Niin, että niin kuin mieluummin just semmoinen niin kuin työkalu, mikä palvelee sitä tarkoitusta. Niin siinä kuitenkin tulee siinä on se hääyö ja muut, mutta sitten sen jälkeen niin jossain vaiheessa tulee se työkalu ja sitten sen pitäisi toimia. Mun mielestä niin kuin lähtökohtana se, että jos sulla on jo joku malli, sä tiedät, että noi mikit, noi puut, kaulat toimii, niin siinä miksi tehdä siitä hirveästi. Just näin, että miksi mennä niin merta edemmäs kalaan. Joo. Eli totta kai, kun Jemi on pohjana, silloin RG-runko. Just näin. Joo, se on ihan suoraan. Ja tässä mallissa kun katsoo ja yleensä sun kitaroita, niin ne tuppaa olemaan värikkäitä. Kyllä, koska siis tämä värikkyys on nimenomaan sieltä 80-luvulta. Niin, se juttu, ja totta kai se varsinkin nykyään, kun on räikeän värinen kitara ja muu, niin se aiheuttaa ihmisissä reaktioita. Ja voi olla reaktioita puolesta ja vastaan. Että, tärkeintä tulee jompaa kumpaa just näin. Että, se, en mä tarkoituksella provosoi tai yritä hämmentää, mutta lähinnä vaan se, että se on myös itselle visuaalisesti miellyttävämpi, kun se on vähän semmoinen semmoista normaalista tai standardista poikkeava juttu. Että, ja tämä väri on. Tämä väri on kyllä. Joo. Että tämähän on se Ibanezin aito se Loch Ness Green. Kyllä, juuri näin. LGN, taisi olla tämä lyhennys. LNG, joo. Kyllä. Loch Ness Green, joo. Kyllä. Ja tämä sävy on erittäin vaikeasti saatavissa, sen mä tiedän. Ja Ibanez itsekin niin mielellään rajaa sitä, että se on. Mä olin jopa yllättynyt, että meni läpi. Mutta aina kannattaa kysyä. Mutta mä luulen, että siihen myös vaikutti tää sun koko juttu, koska sulla on, se on sun juttu selkeästi. Niin, kyllä. Et sullahan on ollut työkalun, siellä on muutakin neonväristä. Joo, kyllä. Kitara, että sulla yleensä kitara ei ole semmoinen, että se sulautuu. Niin, no siis kun just mustia ja valkoisia kitaroita kuitenkin on maailmanpullollaan, niin se on aina vähän astetta mielenkiintoisempi sitten, että jos siinä on joku vähän semmoinen erilainen twisti. Tässä on kuitenkin, tässä on vielä sitten matching headstock, samaa sävyä, reversen. Joo, käännettynä kyllä. Joo. Eli se on vaan ihan visuaalinen juttu, että eihän sillä toiminnan kannalta ole suurtakaan merkitystä. Joo, ja tämä on ollut hirveän suosittu itse asiassa, kun tulee näitä custom-mahdollisuuksia. Moni haluaa, että toi on vaan hyvän näköinen. Ja sen muistan, kun tästä puhuttiin, sä halusit tämän old school. Joo, kyllä. Whoosh-logo. Kyllä. Missä on vintage, kyllä. Joo, vintage-logo, ettei mitään prestikeitä tai muita merkkejä sinne, niin se on itse asiassa sopii tossa hyvin. Mikit, kaikki on, siellä on pinkkiä, vihreitä, potikahatut on kaikki pinkkiä. Ja hihnat. Hihna on neon pinkki. Kyllä. Miten sitten rakennetta? Onko siinä runko on? Eikä runko on lehmusta. Lehmusrunko. Lehmusta, joo. Ja sitten otelauta ja
kaula on niin vaahteraa. Vaahtera, joo. Ja siinä on siinä kaulan takana, mä en tiedä voiko sitä kääntää siinä näyttää. En mä tiedä näkyykö se tässä nyt. Joo, no me voidaan ottaa vaikka lähempääkin kuvaa, mutta tässä näkyy tää on niin kuin öljyviimeistelty. Siinä näkyy sitten ton tavallaan se viimeistelyn reunakin tehty tuohon erikseen. Ja siellä on myös sitten nämä LA Custom Shopin logot. Että toi on niinku tommonen kaulaviimeistely, mikä on niinku hikisellekin kädelle koko ajan. Niinku. Kyllä, ja just se, että kun siinä ei ole niinku lakkaa tai muutakaan niinku käsittelyä sitten sen enempää, niin se vaikuttaa myös siihen sointiin sitten. Joo. Että kun se ei niinku on mahdollisimman niinku luonnollisessa tilassa. Niin. Joo. Ja sitten asia, mitä ei näe, ellei erikseen kerro, niin nämä sivudotit on luminleitä, eli ne sitten hohtaa pimeässä. Kyllä. Ja se on itse asiassa mun mielestä tuo on semmoinen ominaisuus, mikä nyt on hiipimässä niinku perusmalleihinkin paljon ja siitä on niinku tullut paljon hyvää, että ne on niinku lavalla oikeasti kiva. Sitten siinä on vähän niinku valot siellä päin, niinku, missä mennään. Kyllä. Sitten siinä on aika erikoiset otelauta-upotukset. Sä oot pyytänyt tommosen. Joo, ajattelin, että otetaan vähän joku niinku semmoisen niinku normaalista poikkeava tai standardista poikkeava. Eli siellä on ykkösnaavalla on kaksi pistettä ja ne menee tässä kaulan yläosassa tuonne 12 nauhalle asti. Sitten tulee normaali 2 pistettä. Kyllä, ja sitten niin 12 nauhalta ylöspäin, niin 24 nauhalle asti on tuolla niin kaulan alareunassa ja 24 nauhalla on kanssa tuo 2 pistettä. Ja sielläkin on vielä. Joo, kyllä. Ja sitten noin niin 19 nauhasta niin ylöspäin ne on kaikki sitten koverrettu noin niin välit siinä, että ne pääsee pikkusen sinne niin ylimmille nauhoille sitten iisimmin niin kielen alle. Ja Tilutus on kevyempää. Juuri näin, juuri näin. Ja jos oikein muistan, niin nauhan profiili on Dunlopin 6100. Juuri eli näin. se on jumbo-nauha. Joo, kyllä. Oliko sulla, niin kun mä mietin tätä näiden merkkien paikkaa, niin itselle tulisi mieleen, että toihan tietyllä tavalla niin kuin soittamisessakin, kun miettii, että sulla on niin, soinut siis täällä ja sitten kun se tippuu sinne soolotontille, niin ne onkin sitten siellä. No joo, no siis sillä, että eihän sillä nyt suurta merkitystä käytännössä ole, mutta lähinnä se ajatus just, että kun yleensä täällä niin alanauhalla soitetaan enemmän just jotakin komppihommaa täältä niin alakieliltä ja sitten kun mennään tänne niin ylemmille nauhoille, niin sitten soitetaan enemmän just soolojuttuja täällä niin ylemmillä kielillä, että niin kai sinne joku semmoinen löyhä punainen lanka on. Mä joudun vielä soittaa, jos katsoo niitä merkkejä. Niin minäkin. Mutta ei kerrota kenelle. Joo. Niin, jos on lasit päässä, niin jengi ei näe, että katsoo sieltä. Joo. Mutta ne on myös sitten vihreät. Kyllä. Joo. Kyllä. Käydään vielä noin viimeiset speksit läpi, eli mikit on Dimartiota. Joo, eli tuossa on niin Dimartion Gravity Storm on tallessa, sitten on Dimartion Evot on nämä niin tuo keskimikki ja sitten kaulamikki. Joo. Se Dimartion se Evolution mikki on mysteeri. Sitähän ei ole Dimartiolla niin virallisesti sivuillakaan eikä missään, mutta me ollaan saatu sitä aina tilattua. Joo. Meillä on itselläkin sitä myynnissä ja sitten ei oikein mitään speksejä eikä niiltä saa mitään tietoa mitä se on. Mutta joo, ja se mullakin on pelkästään visuaalinen elementti, että kun eihän mulla ole käyttöä keskimikille juuri. No niin, mutta se pitää olla pinkkimikki siinä. Ne. Joo. Kyllä, mutta se on saanut alkuunsa, siis se keskimikki, se tuli niinku valkoiseen jemiin keskimikiksi, se on ollut siitä lähtien ja se on ollut siitä lähtien aika mysteeri. Kyllä, kyllä. Mutta se on nyt myös sulla siellä. Joo, kyllä. Ja just se, että kun tässä oli kanssa ajatus se, että on pinkki, vihreä, pinkki, nämä kelat, Joo. niin että se täydentää just se keskimikki myös sitä. Kyllä. Että tämmöisiä pieniä visuaalisia juttuja. Oletko sä laskenut sitä alemmas sitten vai? No siis se on yleensä toi, että kun siinä se on kuitenkin se paikka, mistä pikataan suurin osa ajasta, vähän alemmas. Niin se on ihan vaan silleen, että se ei ole tiellä siellä. Joo. Ja sitten täytyy myös tässä mainita, että tämä tonepotikka kanssa, niin tätä ei tässä ole kytketty. Eli tämäkin on kanssa ihan visuaalinen juttu.
Okei. Eli kun joskus on aikanaan niin jossakin keikalla sattunut huitasemaan tonet nollille ja muuta, niin ihmetellä, että onpas kummallinen soundi. Nyt ei ole sitä vaaraa sitten. Niin sä et tonnen kanssa ei ole pelaa, tarvetta. se on vaan, joo. Eli se tulee just niin kuin tämä, että mitä mä sanoin, että niin kuin mahdollisimman suoraviivainen ja niin kuin semmoinen yksinkertainen. Joo. Kaikki niin kuin semmoiset jutut, mitä niin kuin ei tarvitse, niin turha niitä on sitten roikottaa mukana. Mut mikkikytkin on 5-asentoinen. Joo, kyllä. Mutta siinä on kytketty vaan nämä tallaa ja... Ei, siis kaikki mikit on kyllä kytketty, että niin se kaikki, se on kytketty. kaikki Sä toimii vaan käytöstä, joo. Niin, käytännössä mä käytän vaan niin joko talla- tai kaulamikkiä. Joo. En noita niin väliasentoja. Ja mikit on kiinni pleksissä, ei puussa. Kyllä. Ja tuossa pleksissä on erikoinen tarina. Niin, eli siis se pleksi on vaan niin fiilisjuttu, että välttämättä sillähän niin ei ole suurta merkitystä siis silleen, mutta mä oon vaan niin tottunut siihen, että että se on niin täysin kirkas pleksi ja sitten just se, että kaikki nuo ruuttaukset tuolla takana on niin kuin, että ne ei näy kuitenkaan sitten. Joo, tää oli se, minkä mä kaivan meidän vanhan kirjeenvaihdon niin kuin sinne custom shopiin vielä, missä käytiin sun kanssa myös niitä läpi. Niin tää oli sellainen erikoinen, että sä halusit tietysti tämmönen väri, joka on niin kuin näyttävä ja näkyy, mutta sitten pleksi, mä ajattelin, no nyt se vähän jää sinne, mutta sä sanoitkin kirkas pleksi, jotta se väri näkyy. Että se pleksi oli vaan soittotuntuman takia. Sä oot tottunut, että kitarassa on pleksi. Juuri näin. Ja sen takia, koska se on tossa, niin tähän ei tehtykään semmoista perinteistä avokaukaloa, vaan kaikki nämä elektroniikan jyrsinnät on sitten takana. Joo, eli ne on nyt tuolla. Joo. Tuolla sitten niin kuin piilossa. Jotta saadaan maksimoitua vihreys. Juuri näin. Loch Ness vihreys. Aivan. Ja talla on originelli Edge. Kyllä, juuri näin, koska se on se talla, mikä toimii meikäläiselle kaikista parhaiten. Joo, se on hyvä talla. Me itse asiassa just siitä kanssa video julkaistiin, mutta sua ei haittaa Edgessä se, että se nousee ylös. Ei haittaa, että kun se on kuitenkin ollut silloin aikanaan, kun on ensimmäisen Ibanezin saanut vuonna 1994. Joo. Eli siitä on jo muutama tovi vierähtänyt ja siinä oli just tuo Orkis Edge. Niin, että sieltä niin kuin se oikeastaan juontaa juurensa. Joo. Kun siihen on vaan niin tottunut, niin ei sillä ole niin kuin mitään. Ja se on itse asiassa melkein muutama ihminen, jotka siitä on vaan sanonut, mutta osalla on niin siis alhaalla käsi, kun ne demppaa, että sitten se on pakko olla se low pro Edge. Joo, no siis se on niin yksilöllistä, mikä nyt kenellekin toimii, mutta mulla se on sillä, että kun mä oon niin tottunut tohon, niin ja mun mielestä se myös näyttää parhaalta. Eli just se, että tässä mikään ei paranna soundia niin paljon kuin ulkonäkö. Just näin. Muistakaa tää lapset, ei syökää vitamiinit. Sitten asia, mikä mulla aina unohtuu, mutta mun mielestä pitäisi aina mainita, se jakki-paikka. Eli minne piuha työnnetään, niin on toi jemityylinen jakki. Se on vinossa. Eli se ei ole tossa missä normaalisti, vaan se on tuolla niin kuin. Ja se tulee vinosti sieltä, jolloin se ei pienessä nykäisyskään lähde heti irti, vaan se pysyy kiinni siinä. Sitten oikeastaan on enää yksi detalji, mikä on mun mielestä myös mielenkiintoinen, eli se kaulaliitos. Sä halusit old school tilt jointin. Eli tämä on tämä palikkaliitos, mikä niin on noissa vanhoissa kitaroissa. Eli nykyään se on niin tuo all access. Se on sellainen pyöreä, missä ei ole tuota kiinnityslevyä ollenkaan. Ja oikeastaan kaikki aina haluaa sen, koska se on niin kuin vähiten. Sitä ei edes huomaa sitä liitosta. Mutta sulla oli nimenomaan, että siinä pitää olla tää. Tässä tullaan myös siihen, että kun mä oon niin tottunut tuohon, että ja mun mielestä se niin kuin soundi tai se sustaini on erilainen, että kun siinä on vähän enemmän puuta sitten. Ja siinä on massaa tietysti metallin kautta. Niin, just näin, että niin kuin se, vaikka se on vähän tommonen niin kuin massiivisempi, niin en mä koskaan ole kokenut sitä niin kuin millään tavalla ongelmaksi. Joo. Ja tää kitarahan meidän piti julkaista jo silloin 2019-2020. Joo, siis kyllä niin kuin ja se liittyy aikoja sitten jo. Joo, silloin oli jo tiedossa teidän tulevan albumin, tämä Dark Connectionin, joka nyt on julkaistu, teema. Joo, sen niin kuin väriteema, eli mikä on kansitaiteet ja niin, näin päin pois. Eli siinä on niin kuin cyberpunk-teema, mikä on se levyn kantava punainen lanka, niin myös tämä värimaailma ja grafiikat ja muut on sitten aika pitkälti, niin kuin, sitten ne on värejä kirkkaita, niin kuin semmoisia räiskyviä, hyvin niin kuin 80-luvun henkisiä ja tämä tietenkin niin kuin väriteemaltaan
passaa siihen aika Se on nätisti. hyvin, koska se on se, mitä sä luontaisesti muutenkin tykkää. Niin, juuri näin. Joo, ja mä muistan sen, että ideana oli, että sit kun levy tulee, niin sun oli tarkoitus aloittaa kiertueet, Just näin. esitellä kitara siellä ja muuten, mutta nyt viimeisintäkin kiertuetta, niin mä katsoin just uutiset, että olette joutunut siirtämään taas, mitä niin kuin, se on niin kuin bändeillä edessä. Ja Joo, jospa tässä jossain vaiheessa päästään sitten ihan soittamaankin asti, että se olisi kyllä ihan kiva juttu näin, niin kuin kohta alkaa 2 vuotta tulla täyteen. Ja osittain sen takia me mietittiin, että nyt olisi ehkä hyvä aika tehdä niin kuin esittely tästä kitarasta, että itselläkin oli vähän niin kuin malttamaton olo, että se on niin kuin maannut vähän niin kuin siinä mielessä toimittomana, vaikka tietysti yksinään olet soitellut, mutta niin kuin työkaluksi tehty. Kyllä, ja totta kai silloin halusi päästä myös tekemään sitä työtä, Joo. että mitä varten tämä työkalu on niin kuin alkujaankin tehty. Ja teidän uusi levy, Dark Connection, meni saman tien kotimaan levyllistä ykköseksi. Joo, kyllä, näin kävi. Ja sitten mä katsoin, että teille on vielä myönnetty sitten teidän ekasta albumista platinaa ja perään vielä tokasta albumista kultaa. Joo, kyllä. Nyt on jalometallia, niin kuin bändillä näyttäisi nyt kaikki olevan kohdillaan. No, tällä hetkellä vaikuttaa ihan hyvältä, mutta totta kai se niin kuin, vaan niin kuin veri vetäisi niin kuin lavoille soittamaan niin keikkoja ja varsinkin tuo uuden levyn matskua, niin että kun sitä nyt ei ole vielä livenä päästy esittämään. Niin joo, ei niin kuin jaksa jäädä tommosiin niin kuin roikkumaan, että okei, jotakin niin kuin palkintoja tai muita niin kuin sattuu tulemaan, niin siis onhan ne kivoja. Niin. Mutta se, että niin kuin nälkä on vaan, että niin kuin päästään tekemään niin kuin uusia juttuja. Että niin kuin se, että okei, no se on ihan hyvä semmoinen niin kuin pieni niin kuin virstanpylväs tai joku muu, mutta niin, se, että niin kuin ja nehän on aina asiat, jotka on tapahtunut jo. Just näin, että suunta tulevaisuuteen ja, niin kuin niissä, ja niin kuin fokus nimenomaan siinä, että mitä tehdään niin kuin tulevaisuudessa. Se on sääli, että niitä keikkoja mäkin on useammalla ollut ja niin se on itse asiassa aina aika kovat bileet. Siellä on aika kova meininki. Kyllä on ollut ihan hyvä meininki. Mutta siihen ei voi vaikuttaa. Ei ainakaan itse. Toivotaan parasta, että yritetään hoitaa oma tontti nyt jollakin tavalla tyylikkäästi ja toivotaan, että tämä nyt alkaa jossain vaiheessa hellittää. Ja täytyy tosiaan, mä nyt sen hyppään tässä asiasta toiseen niin ihan täysin, mutta täytyy myös mainita sitten tästä kitaran tästä speksauksesta. Joo. Eli se, että tässä oli erittäin korvaamattomana apuna levytukun Janne Sjöblom, joka niin jeesasi kaikkien näiden speksien ja muiden niin suhteen, koska hän on hyvin perillä siinä, että mitä mä niin itse haluan ja etin niin kitarassa, niin se oli kyllä niin korvaamattomana. Janne on itse pelattavan perillä kaikesta Ibanezin mitoista. Kyllä, että on aika silleen niin kuin pieteetillä kaivannut kaikki nippelien tiedot. Joo, Janne on tähän kanssa joskus kameran eteen on yritetty saada, mutta mä luulen, että se vaatisi jo väkivaltaa. Se ei vaan suostu siihen, mutta auttaa kulisseissa. Joo, kyllä on niinku erittäin korvaamaton apu, että iso kiitos hänelle. Mistä itse asiassa tuli mieleen, koska Jannehan tekee pääasiassa myös meidän artisteille yleensä säädöt. Joo. Kaikki tykkää käyttää Janne. Sulla on hyvin erikoinen säätö tuossa. Sulla on niinku kielet korkealla. Se näkee kyllä. Tänne asti. Joo, kyllä. Eli mä en tykkää siitä, että kielet napsuu, kun ne tai sillä, että ne napsuu niin noita nauhoja vasten. Eli että siellä oikeasti on niin enemmän sitä niin tilaa, että niin pystyy tuo niin kieli, sillä on niin tilaa soija. Joo, liikkuu. Värähdellä. Ja just se, että aina kaikki ihmettä, että miksi sä pidät noin korkealla, että eikö se ole paljon helpompi soittaa, kun on matalalla. Mä sanoin, että se on paljon helpompi soittaa, kun on korkealla, koska silloin se kitara oikeasti soi. Joo. Että totta kai tämäkin on ihan soitteesta riippuva juttu, mutta mulle se on sillä, että kun mä en voi sietää itse sitä, että ne napsuu. Napsuu, joo. Kyllä. Ja sulla on aika paksu plekukin, sulla on Gaattar, Dunlopin Gaattar, 2 millinen. Kyllä, 2 millinen ja näillä mä oon soittanut jostakin 90-luvun puolivälistä asti, eli viime vuosituhannelta. Viime vuosituhannelta, joo. Eli kyllähän siinä tulee näin karkeasti lasketta 25 vuotta ainakin. Joo. Ja se on, että kun tämä toimii mulle, tällä saa hyvän kontrollin kieliin ja näin päin pois, niin miksi sitä pitäisi alkaa vaihtamaan sitten? Joo, mutta se on tosiaan niin meillä harvinaista se, että kaveri tulee sisään sanoa, että kielet ylemmäs. Joo, kyllä. Kaikki aina pyytää niitä, eikö niitä saa alemmasta, katsotaan, että se on joku melkein otelaudas kiinni, joo, että joku raja. Siis niin kuin sanoin, että tämä on totta kai ihan soittajasta kiinni, että joku tykkää, että ne on matalalla, joku tykkää, että ne on vähän korkeammalla. Niin siis ei ole yhtä ainutta oikeaa.
Mutta siinä on myös selkeä tietämys siitä, että jos tykkää lyö kovaa, niin kielet on oltava korkeammalla, jos ei halua napsua. Niin, ja sitten myös se sustainen, eli miten saa niin yhden äänen soimaan. Joo, Kyllä, silloin kun se vapaasti, sehän pyörii se kieli, eikä se ei värise, vaan se enemmän niin kuin pyörii, niin sillä täytyy olla se tila siinä. Joo. Mä luulen, että meillä alkaa olla tää vihreä kaunokainen purkissa, sen taustat ja miten se liittyy uuteen levyyn ja koko kuvioon. Kyllä. Tämä on ollut hauska prosessi ja itse asiassa erittäin hauska päästä vihdoinkin niin kuin vähän niin kuin enemmän julkistamaan sen. Ja voin kertoa, että mitä mäkin tällä nyt on kotona soitellut ja näin päin pois, niin kyllä tämä on ehdottomasti niin kuin paras kitara, millä mä oon koskaan soittanut. Että niin kuin meni nappiin kyllä ihan niin kuin joka suhteessa. Joo, se on mahtava kuulla. Kyllä. Nyt enää, kun saadaan Beast in Black takas lavoille, niin maailma pelastuu. En tiedä pelastuuko, mutta jospa siitä tulisi ainakin asteen verran parempi paikka. Hauskempaa siitä ainakin tulee. Kyllä. Hei, kiitos, että tulit tänne. Mä ehdottomasti itse asiassa haluan sut toistekin. Mä halusin rajata tämän eka videon tähän, koska tää oli tää juttu, mutta meillä on pitkä historia muutenkin yhdessä, niin varmaan toivottavasti saadaan sut uudestaan vierailulle tänne ja mennään syvemmällä aiheeseen. Kyllä. Siinä tämänkertainen pätkä ja muistakaa antaa peukkua, ei välttämättä mulle, mutta Kasperille. Ja laittakaa kanava tilaukseen, jos tulee semmoinen kohtaus. Moi! Rock and roll.